No hei vaan ja tervetuloa katsomaan tätä TFCon Toronto 2026 tiivistelmävideon kakkososaa. Viime videossa jäätiin Fanstoysin paljastuksiin ja nyt sitten jatketaan hetken matkaa yhä Fanstoysin paljastusten osalta. Nimittäin jäljellä on vielä yksi paljastus ja se oli varsin jännittävä ja mielenkiintoinen. Eli kyseessä on Lord Zarak sekä Fast Track. Ja te, jotka tunnette nämä hahmot, niin kyseessähän ovat Scorponokin pää sekä Scorponokkiin liittyvä taisteluajoneuvo, taikka taisteludroni, taikka vartija. Vartijaksikin Fast Trackia on kuvailtu joissakin julkaisuissa. Elikkä Lord Zarak, taikka pelkästään Zarak-hahmo on tosiaan Scorponokin pää ja sitten Fast Track on tosiaan tämä tällainen kuusipyöräinen taisteluajoneuvo. Tässä setissä on nyt mielenkiintoista sellainen juttu, että Fanstoys on suunnitellut tämän sillä tavalla, että Zarak on ihan puhtaasti tuo Scorponokin pää, ja sitten yllätys, tuo Fast Track muuntautuukin tässä Fanstoysin versiossa Scorponokin kypäräksi. Ja tää on nyt jotain sellaista uutta, mitä ei ole aiemmin nähty miltään valmistajalta. Sen alkuperäisen 80-luvun G1 Scorponokin mukana tulleet Zarak ja Fast Track-figuurit oli sillä tavalla niin kuin erilliset figuurit, että niitä ei voinut tällä tavalla Fanstoysin tyyliin yhdistää. Ja tää on nyt tosi kiinnostavaa, että minkälainen tästä kokonaisuudesta lopulta tulee. No nyt kun nämä molemmat figuurit Zarak ja Fast Track on esitetty näissä kuvissa tällä tavalla yhden tyyppimerkinnän alla, eli tämä setti kulkee merkinnällä FT50A, niin mä oletan, että nämä molemmat figuurit tulevat tämän setin mukana, eli molemmat kuuluu yhteen ja samaan settiin. Se mitä mulla ottaa melkeinpä ensimmäisenä nyt silmään tästä setistä, niin se on nuo Fast Trackin renkaat tuossa Scorponokin päämoodissa, eli tuossa kuvassa ne sijoittuu tuohon Scorponokin niin kuin kaulan molemmille puolille ja tää on nyt sellainen kohta, mistä mä oon itse tällä hetkellä vähän ikään kuin huolissani. Ja mä toivon, että nuo renkaat voidaan kääntää jonnekin piiloon sillä tavalla, että ne ei niin kuin jäisi tuolla tavalla näkyviin sitten kun se muunnetaan tuohon päämoodiin, mutta tämä on nyt sellainen asia, mikä ei näistä kuvista selviä, joten tätä täytyy nyt vaan seurata, kun tämä projekti etenee ja kun tästä saadaan jossakin vaiheessa lisää kuvia ja tietoa, mutta muuten tämä näyttää kyllä aivan mahtavalta. Sellainen juttu liittyen nyt tähän Fanstoysin Scorponokkiin, eli jos ette vielä tiedä, niin tämän Fanstoys Scorponok-projektin taustalla on sellainen juttu, että kun yksi toinen kolmannen osapuolen figuurivalmistaja, eli X-Transpots, paljasti tässä jokin aika sitten, että heiltä on tulossa Scorponokkiin liittyvä Zarak-figuuri, niin nyt sitten myöhemmin Fanstoys on selvästikin jälleen kerran päättänyt yrittää hieman ikään kuin blokata X-Transpotsia sillä tavalla, ettei X-Transpots onnistuisi saada markkinoista otetta sillä tavalla, että etteivät he onnistuisi myydä hyvin tätä tässä kuvassa näkyvää heidän Zarak-figuuria. Eli Fanstoys yrittää laitella niin sanotusti kapuloita X-Transpotsin rattaisiin. Vai sanoisinko, että Fanstoys yrittää asetella kapuloita Fast Trackin rattaisiin? No mutta kuitenkin nähtäväksi nyt jää, kumpi näistä yrityksistä nyt sitten vetää niin sanotusti pidemmän korren ja kumpi onnistuu suunnittelemaan tällä kerralla paremman Zarak-figuurin. Mutta niin joka tapauksessa nyt on siis aivan mahtava aika meneillään Transformers-figuureissa, kun peräti 2 kolmannen osapuolen yritystä samaan aikaan on astunut Masterpiece-kokoluokan Scorponok-projektiin ääreen. Siis aivan mahtava seurata, että minkälaisia näistä nyt sitten tulee. Seuraavaksi siirrytään Mastermind Creations Ocular Max-yrityksen paljastuksiin taikka pikemminkin päivityksiin. Eli heidänkin osalta liikutaan Devastator-yhdistelmärobottiin liittyvien uusien kuvien äärellä ja
Näin ollen nyt myös siis Ocular Max näytti uusia kuvia heidän seuraavasta Constructicon-figuurista, joka myös heidänkin kohdalla oli nyt sitten Bone Crusher. Ja tästä on aiemmin tosiaan näytetty renderkuvat, ja nyt tämä heidän Bone Crusherin kehitys on edennyt fyysiseen mallikappaleeseen asti, eli tämän figuurin osalta aletaan nyt sitten elää jo niitä aikoja, ettei mene enää kovin kauan, niin tämä figuuri julkaistaan. Ja nyt tämän Bone Crusherin suurin eroavaisuus verrattuna nyt tuohon Fanstoysin versioon on nuo Bone Crusherin jalat. Nimittäin Ocular Max on suunnitellut tälle täysin toimivat telaketjut tuohon puskutraktoriin, jotka siis rullaa ympäri asti täysin toimivasti ja sen seurauksena nyt sitten se tuo hieman sellaista niin kuin erilaista ulkonäköä tämä figuurin pottimoodiin. Tämän figuurin koosta mä veikkaisin, että tämä on aavistuksen pienempi taikka matalampi kuin mitä Fanstoysin Bone Crusher. Ja rakenteeltaan myös sillä tavalla erilainen nyt sitten, että tämä Ocular Maxin Bone Crusher kätkee sisäänsä kaikki Devastatorin tarvitsemat osat, eli koska kyseessä on Ocular Maxin niin sanottu All Built-in-sarjan figuuri, niin myös se yhdistelmärobotin kämmen on osa tätä Bone Crusher-figuuria, kun taas Fanstoysin Bone Crusherissa kämmen on erillinen osa, ja siis siinä se kämmen ei ole sillä tavalla kiinteästi kiinni Bone Crusherissa. Nämä Ocular Maxin Constructiconit eivät noudattele ihan niin orjallisesti piirrossarjasta tuttuja Constructiconien ulkonäköjä kuin mitä Fanstoysin versiot, etenkin pottimoodin osalta, joskaan nämä eivät ole kuitenkaan kovin kaukana niistä, miltä mallipiirrokset näyttävät. Bone Crusherin lisäksi Mastermind Creations näytti uusia kuvia heidän Vector Primeista ja Rat-Batista, jonka kohdalla on nähtävästi tapahtunut sellainen muutos, että sen tyyppimerkintä on nimittäin muuttunut. Se oli aiemmin muistaakseni RMX17 ja nyt se näyttäisi kantavan merkintää RMX23. Tällainen otti mulla nyt silmään tässä. Tässä nähdään kuvaa uusimmasta Drift-variantista, joka oli tällä kertaa tällainen TFCon Exclusive-variantti. Eli tätä Drift-figuuria, mikä valmistettiin TFConia varten, niin tätä valmistetaan hyvin rajallinen määrä. Ja tämän Driftin ulkonäkö eroaa nyt sitten siitä edellisestä Driftistä sillä tavalla, että nyt tässä on enemmän maalattua pintaa ja maalattuja yksityiskohtia. Se on vähän harmi, kun myös näköjään Mastermind Creations on lähtenyt harrastamaan tätä lypsämistä. Eli kyllähän he olisi voineet julkaista jo ensimmäisellä kerralla tämän enemmän maalatun variantin, mutta nyt he on päättäneet lähteä selvästikin lypsämään tällä muotilla. Mutta tuo on kyllä hieno nyt tuo heidän Rat-Bat. Toivottavasti se julkaistaan pian. Seuraavaksi siirrytään Pinko Toysiin ja heiltä saatiin nyt paljon uusia kuvia ja uutta tietoa siihen, että mihin päin homma etenee. Eli Pinko Toys paljasti heidän kaikkien loppujen 3 Technopod-jäsenen render-kuvat. Ja nämä loput 3 ovat siis Scattershot, Lightspeed ja Nose Cone. Ja äkkiseltään ihan vakuuttaviltahan nämä nyt näyttävät. Mä itse tykkään näistä 3 nyt ehkä eniten tuosta Lightspeedistä. Tuo sen ajoneuvomoodi ja myös pottimoodi, niin on kyllä hienon näköiset. Tässä vielä loppuun Pinko Toys jakoi nyt ekaa kertaa sitten kuvan myös tästä kokonaisuudesta eli Computronista. Ja pakko sanoa, että kyllä tästä aikas näyttävän näköinen on muodostumassa. Tämä on nyt tosiaan ensimmäistä kertaa, kun joku yritys on hyökännyt valmistaakseen Computronin eikä ollenkaan huonolla menestyksellä tähän saakka, nimittäin jo julkaistut 2 ensimmäistä Pinko Toysin Technopod-figuuria on tosi solideja ja sellaisia hyvärakenteisia transformereita, joten toivottavasti myös loput 3 onnistuvat nyt sitten yhtä hyvin.
Okei, tästä siirrytäänkin sitten Bingo Toysin muihin paljastuksiin, nimittäin hehän otti ja pläjäytti näyttöön nyt sitten ihan vaan Starscreamin. Ja tää on nyt tarkemmin ottaen ensinnäkin tällainen stylattu versio Starscreamista, joka näyttää ikään kuin IDW-sarjakuvista tutulta Starscreamiltä, mutta joka voidaan sen lisäksi varustaa tällaisilla power armoreilla, jolloin sen ulkonäöstä saadaan tällainen ikään kuin cybertronialaisen näköinen sekä pottimoodissa että sitten tuossa hävittäjä- tai jettimoodissa. Eli tämän mukana tulee selvästikin tuollaisia lisäosia näiden renderkuvien perusteella, joidenka avulla Starscreamin päälle saa kasattua sitten tollasen power armorin. Tämä vaikuttaa ihan hienolta idealta nyt ja nyt sitten jää nähtäväksi, että miten tämä projekti etenee. Nimittäin Bingo Toysin tuntien, niin aina kun heiltä tulee tällainen täysin uusi yksittäinen figuuri, taikka paljastus, renderkuva, niin tästäkään ei nyt sitten pysty vielä sanomaan yhtään mitään sen suhteen, että milloin tämä nyt sitten julkaistaan. Nimittäin he on aiemminkin jo paljastanut tällaisia muitakin projekteja ja renderkuvia, ja heillä on tällä hetkellä sanoisin, että aika massiivinen tällainen niin kuin backlogi jo tällä hetkellä. Ja saattaa olla, että tämänkin projektin kohdalla niin kestää vielä vuosia ennen kuin tämä tuotantoversio näkee päivänvalon. Eli mitään varmuutta ei voi vielä tästä sanoa, mutta ihan hienoja kuvia joka tapauksessa. Bingo Toysin Computronin kohdalla on vähän eri kuvio tällä hetkellä käynnissä, koska vaikuttaa selvästi siltä, että heillä on nyt fokus asetettuna tällä hetkellä siihen heidän Computronin loppuun saattamiseen. Ja sanoisin, että vasta sen jälkeen, kun heidän Computron on valmis, niin kannattaa ehkä sitten vasta odottaa näistä muista projekteista jotain niin kuin selvästi konkreettisempaa. Mutta kukapa lopulta tietää, ehkä he pystyvät vääntämään myös tätä projektia yllättävänkin sujuvasti eteenpäin, vaikka se heidän Computron on vielä niin kuin jonkin verran vaiheessa, niin nähtäväksi jää. Ja sitten vielä Bingo Toys näytti päivitettyjä kuvia heidän naispuolisesta Tarn-figuurista, eli PT-10 Tarni. Tämän ensimmäiset render-kuvat paljastettiin vajaa vuosi sitten tuossa viime syksynä TFCon tapahtumassa, ja nyt sitten näihin kuviin on tehty päivityksiä. Tällaista naispuolista Tarn-hahmoa ei tunnetusti Transformers-universumissa ole, eli tämä hahmo on saanut inspiraationsa siitä miespuoliseksi ohjelmoidusta Tarn-hahmosta, jonka pohjalta sitten kolmannen osapuolin yritykset ovat luoneet tällaisen naispuolisen Tarn-hahmon. Alun perin ja ensimmäisenä tällaisen naispuolisen Tarn-figuurin valmisti Ocular Max, ja nyt sitten selvästikin Bingo Toys seuraa perässä, ja nyt myös heiltä on tulossa tällainen naispuolinen Tarn. Toivottavasti tämä projekti konkretisoituu joskus ihan oikeaksi figuuriksi, koska siis nämä kuvat näyttää nyt hyviltä ja siis sillä tavalla niin kuin aika lupaavilta. No sitten vielä lopuksi tämä, eli Fans Hobby julkaisi ensimmäistä kertaa tällaisen uuden variantin yhdestä heidän vanhasta figuurista, samalla kun he juhlivat Fans Hobby-yrityksen 10-vuotistaivaltaan. Eli kyseessä on tällainen exclusive variantti heidän aiemmasta vanhemmasta Repugnus-figuurista, jota valmistetaan vain 600 kappaletta. Ja näissä kuvissa nähdään nyt molemmat figuurit, se alkuperäinen vanhempi vasemmalla ja nyt sitten tämä uusi figuuri oikealla. Ja kuten nähdään, niin Fans Hobby on poistanut tämän uuden kohdalla noita yksityiskohtia taikka logoja käsistä, jaloista ja rinnasta, tehdäkseen tästä nyt sitten enemmän piirrossarjatarkemman. Ja lisäksi tietojen mukaan tämä uusi sisältää nyt sitten enemmän maalattuja pintoja kuin mitä tuo vanhempi figuuri. Eli tämä on niin kuin, sillä tavalla vähän niin kuin enemmän premium-figuuri mitä tuo vanhempi. Tämä on yksi niitä hahmoja, josta mä itse toivoisin, että muutkin valmistajat tekisivät tästä hahmosta Transformerin. Aivan liian vähän on tähän mennessä nähty Repugnus-figuureita.
kyllähän niitä jossakin vaiheessa sitten tulee, se on vaan ajan kysymys ehkä, mutta niin toistaiseksi täytyy näköjään vielä odottaa. Jos muuten fans tois kuuntele tätä, niin tehkää repugnus. No, mutta nyt tää TFCon tiivistelmävideon kakkososa oli tässä. Kiitos kun katsoit. Laita kanavatilauksiin, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja nyt sitten kun San Diego Comic-Con tapahtuma saatiin pakettiin tossa eilen, niin mun Facebook-sivulta löytyy sisältöä tuolta SDCC-tapahtumasta, joten käy tsekkaamassa nekin. SDCC-tapahtumassa oli tosiaan nähtävillä paljon kaikenlaista actionfiguureihin liittyvää, ja tosiaan mun Facebook-sivulta löytyy kuvia ja uutta tietoa sellaisista teemoista, joita nyt yleensä ottaa itse tykkään seurata. Tämän lisäksi nyt yksi mielenkiintoinen juttu on The Transformers The Movie, elokuvan uusi 40-vuotisjuhlajulkaisu, josta on nyt sitten tosiaan juuri julkaistu uusi traileri. Elikkä tuo kulttimaineeseen noussut vuoden 1986 elokuva, joka on siis tosiaan tulossa uudelleen elokuvateattereihin syyskuussa Pohjois-Amerikassa ja sen lisäksi kourallinen muitakin maita, joissa tuo uusi remasteroitu juhlajulkaisu esitetään. Ja nyt tuossa juuri julkaistussa uudessa trailerissa on jotain uutta, mutta en aio paljastaa sitä tässä, mitä uutta siinä on, vaan kannattaa käydä katsomassa. Etenkin jos tuo elokuva on sulle entuudestaan tuttu, niin kannattaa katsoa se. Sen verran tiedän itse, että tuo itse elokuva tulee sisältämään uuden kokonaisen kohtauksen ja siis jotain uutta sellaista, mitä ei ole ennen nähty. Joten tosi mielenkiintoisia aikoja eletään nyt tuon elokuvan suhteen. Alright, nyt päätän tämän videon tähän. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!